tervetuloa elokuvapäivitysvideon pariin, kuten lupasin, että seuraavaksi tällainen on luvassa. Iso pinkka edessä, josta valitettavasti puuttuu tällä hetkellä yksi leffa, mitä mä kovasti odotin tähän päivitykseen mukaan, mutta sitä ei ole postimies Pate polkenut tänne minulle kotiin, joten joko se lisätään tähän videon perään erillisenä päivityksenä, tai sitten mä teen sitten ihan spesiaalipäivityksen, koska kyseessä on aika muikea elokuva ja hieno elokuva, mitä en ole koskaan omistanut. Mutta koska pinkka on pitkä ja korkea ja iso, niin käydään heti lävitse, mitä on löytynyt. Itse asiassa isältäni otin pois kuuleksimasta hänen pienestä elokuvakokoelmastaan elokuvan, ohjaajalta, jota keräilen, eli Kurli Productionsin tuotanto on vuolta 1979, eli Visa Mäkisen elokuva Voi joku mikä lauantai. Ja kyseessähän on tämmöinen 1979 vuoden road trip elokuva, kuten kansikuvakin kertoo. Kesän kuumin road trip on kyseessä tässä elokuvassa. Ja pääosassahan tässä on Erkki Liikanen, Timo Nissi, Pirjo Siiskonen ja Riitta Käpynen. Ja tätä katsellaan VL Median suomalaiselta DVD:ltä, kuten kuvasta näkyy. Visa Mäkistä mulla on hyllyssä jonkun verran ja sen takia tämän sitten isältäni otin talteen. Aika kiva tämä kansitaide tässä, tykkään kovasti siitä. Itse elokuvasta ei kyllä vielä osaa sanoa yhtään mitään, mutta koska Visa Mäkinen on kova Porin äijä, niin tässä on varmasti kyllä kaikki ainekset kovaakin suomalaisen roskaan. Seuraavana sitten huuto.net-ostos. Tämä on Nordisk Filmin suomalainen DVD ja elokuva vuolta 2004 ja ohjaajana Darrell James Root, Dracula 3000. Ja tämä on tosiaan vuokra-DVD ja mä en suoraan sanoen edes tiedä, että onko tätä elokuvaa julkaistu edes myyntiversiona Suomessa. Tietäjät voi kirjoittaa sinne alle, onko näin, mutta ainakin itse olen nähnyt tämän elokuvan toisen kopion kerran elämässäni, ja sekin oli vuokra-DVD. Ja päätin nyt sitten poistaa tämän hyllyyn. Kyseessähän on oikeinkin ilmeisen kökkö, B-luokkalainen, jopa C-luokkalainen skifi-kauhuelokuva, ja jota on kyllä netissä haukuttu siihen tahtiin, että tämähän oli pakko nähdä. Elokuvassa pääosissa muun muassa Coolio, Kasper Van Dien ja sitten Erika Eleniak. Ja Udo Kierkin tässä näyttäisi olevan mukana. Ja Erika Eleniakhan oli se isoin syy, miksi tämän elokuvan sitten kokoelmaani halusin. Ja erityisesti tosiaan se, että koska tämä on saanut niin paljon huonoa palautetta tämä elokuva niskaansa, niin totta kai tämä piti sitten lihanujan kokoelmaansa haalia. Varmasti tähän palaamme lihanujattaren kanssa jossain kohden. Sitten mulla oli syntymäpäivät tuossa viime kuussa. Ja rakkaaltani sitten tuli oikeinkin hieno Arrow-julkaisu. Todella tuore Arrow-julkaisu. Nimittäin The Executioner Collection. Eli Sony chipaa Arrowin hieno julkaisu sliparilla. Ja tää tosiaan on aivan brand new, todella uunituore julkaisu kyseisestä elokuvasta. Pahoittelen tuota aurinkoa, kun sen näköjään ilkeästi tuohon kanteen osuupi. En ole vielä kyseisiä leffoja katsellut, mutta nämä on muistaakseni vuodelta jo 1974. Ja tässä on siis Executioner ja sitten ilmeisesti tässä on joku, voi näitä kaksi elokuvaa tässä. Mutta hieno tämä alkuperäinen kansitaide, kuten Arrowilla tapana. Ja sitten täällä alkuperä, eli Arrowin oma kansitaide täällä takana. Mukana tuli myös juliste tästä elokuvasta, mutta en sitä nyt tässä rupea teille avaamaan. En siis ole kovinkaan tarkkaan perehtynyt, että onko tässä ilmeisesti joo. Tässä on Executioner ja Executioner 2 Karate Inferno. Ja Sony Chipa on valitettavasti mulle vielä tällä hetkellä tuntematon suuruus. Toki tiedän kyseisen näyttelijän erittäin tärkeän roolin martial arts-elokuvan historiassa. Ja senkin takia oli hienoa saada rakkaalta lihanujattarelta tämä nyt sitten kokoelmaan. Kommentoikaa ihmeessä alle, minkälaista settiä on luvassa. Ja hauska sattuma siis kävi, koska rouvalta tuli
tuo hieno Arrovin boksi, niin minähän olin ennakkotilannut sitten lisää Sony Chipaa, nimittäin The Street Fighter julkaistiin Nonstop Entertainmentin Nordic Blu-rayna juurikin, ja tämähän on siis vuoden 1974 elokuva myös, ja tämän on ohjannut sellainen herra kuin Shigehiro Ozawa, ja itse asiassa Executionerin on ohjannut Terui Ishii, joten eri ohjaajat kyseessä, mutta mä oon ymmärtänyt, että tämä Street Fighter oli oikeastaan se Sony Chipan ensimmäinen vähän niin kuin läpimurtoelokuva. Ja en tiedä, näistähän nyt noista Nonstopin Blu-rayista liikkuu erilaista. Osa ei pidä ja näin edelleen. Ja kyllähän tämäkin aika plainiltä näyttää tämä sisäkansi. Täällä ei ole mitään härpäkettä mukana, lehdykettä eikä muutakaan, mutta kovasti pidän tästä kansitaiteesta. Tässä on kivat värit ja tämä näyttää oikein hyvälle. Tosiaan on tämäkin vielä näkemättä. Ja koska samalla julkaistiin sitten Sony Chipan jatko-osa Street Fighter-elokuvalle, nimittäin Return of the Street Fighter Nonstop Entertainmentiltä tämäkin. Ja onko tässä sama ohjaaja? Pieni hetki, Shigeriko Ozawa on tämäkin ohjannut. Tämä on vuodelta 1974 myös, joten siis 1974 vuonnahan on Sony Chipa varsin kovatahtisesti tehnyt sitten elokuvia. Ja itse asiassa nyt se aurinko ei kauhean pahasti tähän nyt heijasta, niin ehkä tässä on parempi. Tässäkin oikein hieno kansitaide. Valitettavasti nämä on aika bare bones extra materiaaleilta nämä Nonstop Entertainmentin julkaisut, mutta kovasti odotan, varmasti on kovaa mäiskintää ja turpaanvetoa luvassa näissäkin elokuvissa. Ja sitten totta kai, koska trilogiasta kyse, niin The Street Fighter's Last Revenge tuli myös sitten ennakkotilattua itselleni vähän niin kuin synttärilahjaksi. Ja näähän on toen tuottamia elokuvia, sen sitä on huomannut sanoa. Ja Nonstop on tämäkin julkaissut. Tälläkin lukee takakannassa 74. Mä nyt rupean vähän ihmettelemään, että onko nämä mukaan kaikki 1974 tullut nämä Street Fighter-elokuvat, koska eikö tämä Executionerkin ollut 74? Kyllä, joten aika hämmentävää sanoisin. Mutta hei, tässä on nyt varmaan aika tiukka setti nyt Sony Chipaan mulle tarjolla viiden elokuvan voimin, ja varmasti sieltä herran parhaimmistoa edustavat nämä, ainakin sieltä hänen varhaisimpia elokuviaan, ja kovasti odotan innolla tätäkin elokuvan näkemistä. Ja lisää sitten tämmöisiä syntymäpäiväjuttuja. Kiitos kummisedälleni vaan näistä. Nämä ovat tosiaan häneltä tulleita syntymäpäivälahjoja. Ja itse sitten vähän sain valita, että mitä sitten haluaisin. Ja sittenhän sieltä sitten ensimmäisenä tuli Screen Poundin Black House-julkaisu The Demoniacs-elokuvasta, eli Jean Rollin elokuvaa. Mullahan on se Black Magic Rights tästä sarjasta olemassa jo hyllyssä. Ja tää on vuodelta 1974. Hei, tämähän on oikeasti 1974 nyt oikein niin kuin maratonia vedetään tässä. Mutta mä oon joskus nähnyt tämän Demoniacsin kyllä, ja siitä on kyllä tovi aikaa. Puhutaan varmaan ehkä vuodesta 2008. Tästä taitaa olla Another Worldin julkaisu myös olemassa. Ja tässä on, näissä on kyllä hauska tämä, että tämä menee tällainen vaakatasoon tämä takakansi. Laadukkaita julkaisuja kyseessä käännettävillä kansilla. Ja tässä nyt on vielä tämmöinen muovi päällä. Katsotaan, jos me saadaan täältä toi toinen kansitaide teille näytille ja miten se nyt sieltä näkyy. Mutta sieltä näkyy tuo toinen kansivariaatio sitten elokuvasta. Jean Rollinhan on kyllä ohjaaja, joka vähän jakaa ehkä mielipiteitä, että aika lailla semmoista runollista ja hidastempoista hänen elokuvansa, mutta mä oon jotenkin ymmärtänyt ja muistelisin, että tämä olisi ehkä vähän nopeampi temposempi elokuva, tämä The Demoniacs. Mene ja tiedä, koska edellisestä katselukerrasta on pitkä tovi. Nyt täytyy sitten katsoa se tältä laadukkaalta Blu-ray-julkaisulta, että olenko minä täysin väärässä vai muistanko oikein. No, sitten lisää kummisedältäni tulleita synttärielokuvia, nimittäin Tinto Brasia ja lisää Arrow-videojulkaisua tässä La Chiave, eli
The Key. Ja onko tämä nyt suomeksi sitten erotiikan avain? Mulla on ollut tästä joskus se suomalainen, olikohan se Future-filmin julkaisu. Ja mä kyllä täytyy sanoa, että mä ihan dikkasin sitä elokuvasta ja mua jopa vähän harmitti, että mä oon sitten luopunut. Mutta nyt mä sain tämän sitten mahtavana Arro-videon julkaisuna. Ja täälläkin on kääntökannet sitten elokuvalle. Täytyy sanoa, että jälleen kerran mun mielestä tuo alkuperäinen elokuvajuliste on paljon hienompi kuin tämä Arrovin tekemä sitten uusinta versio. Mutta Tinto Brasshan tunnetaan tämmöisistä, no, seksivää tihkuvista elokuvistaan. On varmasti teille kanavani seuraajat erittäin tuttu ohjaaja. Ja hänkin tietysti vähän jakaa mielipiteitä nämä hänen elokuvansa, että onko nämä nyt sitten mistään kotoisin vai ei. Itse kyllä kovin tykkään. Tässähän on itse asiassa vissiin tässäkin elokuvassa. Oliko tässä jopa Ennio Morricone musiikit? Jos en nyt ihan väärin muista. Mutta tunnelmallinen ja erittäin hienosti kuvattu elokuva, joka tihkuu erotiikkaa. Ja sitten huuto.net-ostos, jonka ostin tässä ihan vähän aika sitten. Tätä on mulle suositeltu siis kanavallani aiemmin. Ja mä oon tätä elokuvaa metsästänyt kokoelmaani hyvinkin pitkään, voisi sanoa. Koska tykkään siis tästä Sword and Sorcery-skenestä, eli barbaareita ja velhoja, noitia ja miakkailua ja verta ja tissejä. Niin vihasta viimein sitten tuli kokoelmaan Blue Undergroundin DVD:nä laadukkaana DVD-julkaisuna. Toki Blu-raykin olisi tästä kelvannut, mutta Lucio Fulcin Conquest. Ai vitsi, tässä on taas niin hieno tämä kansitaide, että jo pelkästään sen takia haluaisin tämän leffan katsella heti. Lucio Fulcista pidän todella paljon. Hän on ehdottomasti yksi lempi italialaisia elokuvaohjaajia. Ja nyt sattui sitten Huutonetistä vastaan tämä Blue Undergroundin DVD-julkaisu. Eli siis tämähän on amerikkalainen DVD, mutta on R0, eli tämä toimii globaalisti millä tahansa soittimella. Tässä on Claudio Simonettin musiikit, eli Goblinista tuttu Claudio Simonettin musat. Ja käsittääkseni tämä elokuva on aika tämmöinen surrealistinen barbaari velhomiekka, Sword and Sorcery-elokuva. Ja erittäin verinen kuulema myös, joten toki Lucio Fulcilta ei muuta oikeastaan voi olettaakaan, mutta kun että siellä on verta ja suolenpätkiä reippaasti mukana. Mutta mahtavaa, että tämä virosta viimein nyt tuli lihanuijan kokoelmaa täyttämään minun fantasia hyllykkööni. Oikein loistavaa. Ja sitten he itse asiassa kummiserältä vielä yksi elokuva, ja itse asiassa pysytään samassa genressä kuin toi Conquest. Nimittäin pitkään olen havitellut tätäkin elokuvaa. Mulla on tästä nimittäin ollut brittiläinen DVD-julkaisu monta kuuta sitten kokoelmassa. Mutta nyt tämä sitten löytyi saksalaisena Blu-ray-julkaisuna kummisedältä, niin M-Square Classics-julkaisu. Ja elokuvahan on Barbarian Queen, jossa pääosassa aivan ihana Lana Clarkson. Tämähän on vähän tämmöinen spin-off-sarja tuolle Deathstalker-elokuvasarjalle. Ja eikös tässäkin ole Roger Corman ollut tuottamassa? Käsittääkseni kyllä on. Mä en tästä nyt ohjaajaa teille löydä ihan nopeasti. Mutta hei, tässä on myös mukana Lana Clarksonin lisäksi Frank Zaccarino, jonka elokuvia mulla muutamia hyllyssä on, toki vähän tuoreempia Zaccarinoa, että sieltä 90-luvun puolelta enemmän semmoista toimintakamaa, puhdasta toimintaelokuvaa. Mutta hei, jälleen kerran oikein hieno kansi, tämmöinen niin kuin roolipelihenkinen kansi tulee taas jälleen kerran mieleen 80-luvun Amiga roolipelit tästä kannesta. Oikein mahtava ja ehkä tämmöinen Frank Frazetta henkinen kansi myös. Mutta hei, tosi hyvä roska barbaarileffa tää. Voin suositella tätä, olen nähnyt tämän kyllä pienellä budjetilla tehty, mutta täyttä tavaraa se. Sitten aika moni tietää, että Prismoissa kautta maan on ollut näitä poistolaareja, on ollut elokuvia -50%, -70%, ja nyt täällä sitten Tampereella sattuu olemaan Prismassa -70% laari.
Se näytti vähän siltä, että se oli perattu aika hyvin puhtaaksi, mutta sieltä nyt lähti sitten itselleni kaksi elokuvaa 2 euron hintaan kappale, joten ei ollut hinnalla pilattu. Ja ensimmäisenä sieltä lähti Michael Payne, sanoisin, ehkä paras elokuva oman makuun. Tämä on vuodelta 1995 pääosissa Martin Lawrence ja Will Smith, nimittäin Bad Boys. Oikein hyvä buddy cop elokuva, joka sisältää hurttia huumoria, aika semmoista niin kuin jopa tänä päivänä semmoista kyseenalaistakin läppää. Mutta aivan hiton hyvä toimintaleffa kyllä, sieltä 90-luvun kultavuosilta vielä. Jerry Bruckheimerin tuottama elokuva. Ja tämä itse asiassa katseltiin tuossa rouvan kanssa, ja hänkin dikkasi tästä kyllä. Oliko hän nähnyt tätä aiemmin? En muista ihan tarkkaan, mitä hän sanoi, että oliko nähnyt vai ei. Mutta siis tämä on itselleni yksi näitä 90-luvun helmiä, minkä mä olin aikoinaan ottanut telkkarista VHS:lle. Ja nyt sitten saattoi, mä olen monta kertaa siis harkinnut tämän DVD-hankkimista hyllyyn, mutta nyt tietysti 2 eurolla ihan suomikantinen, ei tämä itse asiassa suomikantinen ole, siis Nordic Blu-ray, Sony Picturesin bluukka 2 eurolla, niin totta kai mä nyt sitten tämän otin haltuun. Ja kyllä täytyy sanoa, että tämä oli itse asiassa jopa parempi kuin mä muistin. Aivan ehdotonta 90-luvun toimintatimanttia tämä elokuva kyllä edusti. Ja tässä oli itse asiassa ihan kivasti ekstrojakin mukana, oli Shy Guy musavideo ja kaikkea. Ja itse asiassa on täällä Bad Boys-dokumentari Putting the Boom and Bang in the Bad Boys ja Michael Payne audiokommentari ja Warren Chin musavideo myös. Ja 69 Boys, 5050, Here They Come, Dinah Kingin Saikain ohella. Joten ihan mukavasti ekstroja ja todella hyvä elokuva, voi suositella täysin sydämin tätä teille kaikille 90-luvun toiminnan ystäville. Ja vaikka Michael Payne tänä päivänä saa paskaa niskaansa kyllä ja ihan syyttä saakin, niin tämä on kyllä herran sieltä parhaimmasta päästä aivan heittämällä. Ja toinen 2 euron ostos oli sitten huomattavasti uudempaa elokuvaa. Tämä on varmaan 2017, jota on niinkin uusi elokuva. Edgar Wrightin ohjaama elokuva, jossa on pääosassa Ansel Elgort, Kevin Spacey, Lily James, Elisa Gonzalez, Jamie Foxx muun muassa, nimittäin Baby Driver, joka on tässä vielä muoveissa, kuten näette. Tämäkin on Sony Picturesin Nordic-julkaisu, ja ekstroja näyttää olevan tässäkin. Mä oon elokuvasta kuullut kyllä paljon hyvää, enkä tätä itse suoraan sanoen nyt oikeastaan muuten olisi kokoelmaan välttämättä edes hankkinut, mutta koska oli halpa hinta, ja itse asiassa tämä vaikutti oikein hyvältä tämmöiseltä toimintakamalta, myöskin. Onko tässä nyt sitten kyseessä joku tämmöinen pakoauton kuljettaja meininki? En ole ihan varma. Mutta ihan kova castingi ja miksei välillä vähän uudempaakin elokuvaa lihanujakin voi katsella, niin 2 euron hintaan Nordic Blu-ray niin muoveissa niin ehdottomasti lähti kokoelmaa Prisman alle laadista. Sitten vielä tähän loppuun. Mä kävin juuri äsken työmatkalla, kun kotiin tulin, niin tuossa paikallisella Fidalla jälleen, josta löytyy esimerkiksi viimeksi nuo Crocodile Dundee-trilogia, josta tehtiin muuten Lihanujattarin kanssa arvostelukanavalla, käykää tsekkaamassa. Sieltä löytyi 2 julkaisua, toinen oli €50 ja toinen oli huikeat 6 euroa, mitä mä oon nostanut 6 eurolla, se selviää tähän videon loppuun teille. Mutta sieltä löytyy ensimmäisenä Gus Van Santin elokuva vuodelta 1995, jonka mä oon itse asiassa kanssa nähnyt about samoihin aikoihin kuin tuon Bad Boysin. Mulla oli tämäkin nauhoitettuna telkkarista VHS-kasetille ja elokuvahan on hinnalla millä hyvänsä Future-filmin suomikantinen DVD-julkaisu kyseessä. Tosiaankin elokuvan on nähnyt silloin 90-luvulla edellisen kerran, joten en muista tästä oikeastaan mitään muuta kuin se, että Nicole Kidman oli tässä elokuvassa kyllä top notch. Ja tässä on mukana myös Matt Dillon ja Joaquin Phoenix, joten on kyllä kova kästi tässäkin elokuvassa.
tämmöinen thrilleri-elokuva, mä nyt sanoisin, että tämä on. Mä muistelisin jotenkin näin, että Kidmanin hahmo haluaa tässä niin kuin saada menestystä hinnalla millä hyvänsä. Tämän alkuperäinen nimi on sellainen kuin To Die For. Joo, kyllä. Mutta voi suositella kaikille 90-lukulaisen thrillerin ystäville. Ja tämäkin, ei tässä nyt mitään varsinaista semmoista alastomuutta ja erotiikkaa sinänsä ole, mutta tämmöinen viekittelevä elokuva on kyllä erittäin paljon. Ja siis kyllähän Kidman vetää tuon roolin muistaakseni todella hyvin tässä. Ja Gus Van Santhan on sitten kyllä sonnustautunut oikein hyvänä ohjaajana, te varmasti kaikki hänet tiedätte. Mutta sitten viimeisenä se elokuva, mikä maksoi huikeat 6 euroa. Tätähän myydään aika korkeisiinkin hintoihin tuolla huuto.netissä. Ja ilmeisen haluttu julkaisu ainakin tietyssä porukassa, niin kuin ainakin tämmöisille nelikymppisille, niin tässä on kyllä nostalgia-arvo hyvinkin korkealla. Ja määhän puhun tietysti, hei, Xena Warrior Princess, taas toi aurinko tulee tuolta. Ja Future-filmin suomikantinen ensimmäinen pahviluota painos tästä kyseisestä julkaisusta. Hirveän kokoinen mörssäri julkaisu. 8 tuntia 30 minuuttia materiaalia ja todella monta DVD:tä tässä. Ja tässähän on mielenkiintoista se, että tässä on muun muassa tuottajan pallilla Sam Raimi. Ja toki hei pääosassa Lucy Lawless, aivan ihana Lucy Lawless pääosassa. Oikein hauskaa hömppää sieltä 90-luvun lauantai-aamupäivistä, kun tää tuli MTV3:lla silloin. Ja tämähän on tehty, minäs vuonna tämä on alun perin tehty, kertooks tämä takakansi? No ei tietenkään. Jos nyt ulkomuistista katsotaan meneekö oikein, mä kirjoitan tähän sitten editeeraan tuon vuoden, mutta mä väittäisin, että tämä on joku 1996 vuonna tullut tämä eka tuottari. Ja tämä siis tosiaan, kuten sanoin, tämä kans vähän menee sinne Sword and Sorcery-osastoon. Toki tämä on PG-sarja, eli tässähän nyt ei ole väkivaltaa, eikä alastomuutta, eikä mitään tämmöistä hirveyksiä ollenkaan. Kuitenkin kyseessä tosiaan on ihan TV-sarja ja vähän niin kuin tämmöinen kaiken ikäisille tehty, mutta oikein viihdyttävä sellainen kyllä kyseessä. Ja mulla on tähän kyllä niin kova nostalgia-arvo tähän sarjaan, että mullahan on toi Conan the Adventure-sarja hyllyssä, niin tää kyllä menee sen kaveriksi sinne, ja nythän täytyy toivoa, että mä nyt jostain sitten saan näinä samanlaisena pahvijulkaisuna sitten Xenat hyllyyn loputkin. 24 jaksoa tässä tosiaan mukana, kuten takakansi siitä tarkkaavaisille kertoo. Mutta 6 euron hintaan Fidalta, niin ehdottoman hyvä löytö, sanoisin näin. All right. Postikki lahti tuolla taustalla juuri korvan juuressa, mutta kuulosti siltä, että sieltä ei tätä yhtä puuttuvaa elokuvaa vieläkään meikäläiselle postelioni kantanut kotiin, joten sitä jäämme nyt odottamaan edelleenkin, että missä vaiheessa sitä sitten teille pääsin esittelemään. Palataan siihen sitten myöhemmin. Mutta kommentoikaa jälleen kerran alle, mitä mieltä olitte tämänkertaisista löydöistä ja lahjoista. Ja korjatkaa mun kaikki virheet, mitä mä oon sinne höpötellyt myöskin. Ei mitään muuta kuin palataan asiaan ensi videon parissa ja me sanotaan tähän loppuun, että keep strong, stay metal and keep watching movies as you always do. Nähdään seuraavan videon parissa. Morjens!